Se on Tatu täällä. Ja tänään mä jatkan Half-Life 2. Ja jahas. Me jäätiin tähän viimeksi. No, video oli liian pitkä, niin mun piti lopusta joku 30 sekuntia ottaa pois. Ja en mä oikein muuta ehtinyt tekee tappaa ton kaverin ja... Mikki! Mikki! Välillä tuntuu, että mun koira on vähän... No, pöppi. Se ei edes tunnistanut mua yksi päivä. Okei, nää on helppoja. Helpompi kuin normiturretit. Tai no ei ehkä nyt, koska granaatiheitto. No, toi on paha. Vähän tyhmä. Sano mulle, että pois sieltä ja sitten itse mene. Ja sitten itse jää siihen. Tai juoksee siihen itseään. Yes. Mikki! Mikki! Mikki, nyt hiljaa! Ottakaa hetki. Moi taas. Nyt mun koira lopetti haukkumisen. Jahas. Oho. Lul. Granaatti. Säkin saat granaatin. Ole hyvä. Dead. I guess. Joo, täällä on lisää bokseja myös. Otiks mä edes näitä viime jaksossa? En mä muista. Hetki. Mä aloitatte kombaineja. Utsa on sinko, joku saattaessa. Ottakaa joku toi sinko. Jaha. Jaa, siellä oli turret. Okei, ei ne voi ottaa niillä kaikilla AR2, ei ne pysty ottaa sinkoa. No niin urpoja, että ne ei osaa. Että hyvä. Taas pien taus. Piti siis sanoa, että paussi. Kun piti yksi juttu tehdä nopeasti. Oho. Okei, täällä on stridereita. Toi tarkoittaa sitä ja on katolla myös. No meidän ei enää tarvitse striderit tappaa, koska meillä on katolla. Ne tuskin tänne Overwatch näkyy, koska katolle tuo stridereita. Eli ne sitten ihan pähkähulluja. Nyt lähtee... Puja. Joo, mä snaippasin ton jätkä. Die. Die. Hän on hyvin oudossa asennossa. Juuri nyt. Jaha, tuolla alhaalla on taistelu. Ketkä on keitä vastaan? Ainakin tuolla eliittää, koska energiapalloja. Has! Musta tuntuu, että meidän pitää mennä tonne alas. Mä en kyllä halua tehdä sitä. Se nyt tässä aika uhkarohkealta. Tänne varmaan. Miksi täällä on musiikkia? Se ei ikinä tarkoita. Hyvä. Ui vitsi. Siellä on joku gunship. Joo. Okei, yksi hitti.
Nyt tulee toka hitti. Yes. Hitsit, nyt kuoli sitten medic. Joo, se kuoli. No one will miss you, Mrs. Medic. Tai Miss Medic. Sä et edes healannut mua. Yes. Joo. Mä halusin katsoa tuohon Strider-taistelua tuolla alhaalla. Joten... Apas... Niina. Mihin mä tän laitan? Vaikka taho. Toinenkin. Vaikka tähän. Sitten tuohon tommonen ja vähän suittia. Mä en muuten ottanut tossa yhtään damakea, mikä on aika iso yllätys. Yleensä aina kun tulee kukaan, niin mä annan damakea. Jahas, dropship. Se tarkoittaa vaan sitä, että nyt tulee joukkoja. Holomerkki. Häh? Ai, se savu lähtee tosta. Onko mä snaippaan jonkun? Vaikka sut. Toki jäi seinään kiinni. Kunhan ne ei vaan tuu oven läpi, niin... Tänne kumpa ne tulisi, sillä mä en muuten pääse eteenpäin tästä. En varmaan ikinä. Noniin. Noin. Tänne mä annan niitä kävellä miinoihin, nehän on niin tyhmiä. Sä etkö kuollu, hakkeri? Sieltä ne tulee. Ui vitsi. Siis, mä otin 2 miinaa ja kukaan ei kuollut niihin. Ne onkin fiksuja, ne lähtee jopa karkuun. No nyt tähän suojaa. Että niin suojaa paikka näköjään oo. Mitä? Headshot. Okei, siinä meni pari jätkää. Sitten menoks. Menoks. Die. Oliko siinä kaikki? Parempi olisi, että siinä oli kaikki. Kaikki, jotka tulee, saa turpii. Mä lupaan. Jahas, mä lähetän teidät tonne alas. Sitten mä ite hyppään tähän. Jaa, loadin kohta. Moi. Tossa kesti semmonen 3 minuuttia. Joten onneksi laitan paussille toks aikaa. Ja mä hyppään tästä. Mä oon niin uhkarohke. Ja melkein kuolen. Yes. We dropped a crate of rockets coming across the plaza. If you can make it there, you should have everything you need to take down these Striders. Ok, kiva. Mä haluan, että sä tuut mun mukaan. Sorry, Doc. Eiku oikeesti tuu mun mukaan, mä lähetän vaikka nää tyypit tänne tulee. Hei, menkää te tuonne liekkeihin. Mä haluan, että kuolette. Mä haluan sinkojätkä mukaan. Nai sitten, te ootte liian fiksuja. Eikä mä oon täällä alhaalla. Voi vitsi. Sinko sitten esiin. Oikeastaan jees, vihdoin pääsee tappaa Stridereita. Mun lempari komban NPCtä. Ui vitsi. Mä tajan kuollaa. Oh. Ui vitsi. Tuo oli ihan kunnon jysäys. Sinko tänne. Tai ammukset siitä ees. Okei, siinä meni Anita 2.
muuten tänne suojaa. Olisiko kellään sinkoo? Ei vitsi, sieltä tulee taas yksi. Eikä me kuollaa. Tai no mä kuolen. Tää on niin paha tila. Medkittejä tänne. Slurp. Die. Hitsi. Hitsi. Toimiskohan tää? Please toimi. Yes. Hitsi mä voin ottaa suojaksi. Okei. Täällä on joku viemäri, missä on medkittejä. Slurp. Kukaan muu ei saanut mitään. Ui vitsi, tossa on yksi. Kiva yllätys. She's gonna die. Jep, mä tiesin, se just kuoli. Yes. Vielä... Mä hoitelen tänne ka. Mitä? Oho. Toi on paha. Mun suoja on vähän rikki. Anna sinkos. Die. Yes. Hitsi mä saan sitä toista tapettua. Ja sitten vielä tohon yksi hitti. Die. Oh. Miksi mä juoksin tänne? Yes. Siis tää paikka kyllä hojoo hetkinen. Ei, sieltä tulee taas yksi. Mä ihmettelikin, miksi täällä kuuluu tömähyksiä. Oisit voinut ilmoittaa vähän aiemmin, ennen kuin pudota ne mun naamalle. Melkein säikähin yhtäkkiä kauheasti kamaa putoa mun naamaa. Niitä on vieläkin 2. Siis mitä ihmettä oikeesti. Siis miten monta Striderin nää kombaanit oikeesti lähettää tänne? Oh no. Tästä voisi olla hyötyykin. Hieman olisi... Oho. Eikä. Ei oo totta. Ne rektaa tän paikan. Ja mut. Tonne ehkä kansi jäähän ennen kuin ne romauttaa koko rakennuksen. Ainakin tästä saa loputtomia raketteja. Kuolee. Tuolla kombaineakin. Tässä ne on kapinallisia. Luulisin kyllä, että kombaineja, koska siellä on semmonen kombaine suojamuuri. Joo, ne on kombaineja. Tuo yksi tyyppi vielä ei tohon muurin päälle tolleen. Tuo on aika hyvä ammus tai osuma. Mä katson vaikka tätä pitkästä aikaa. Ja sieltä tulee vielä 2 jätkää. Ja sieltä tulee vielä 2 jätkää. Tervetuloa kuolonjuhliin. Mut teitä ei kyllä kutsuttu, että te silti kuolette. Okei, kuka sen tappo? Kuka ton tappo? Onks toi niinku Striderin jalka? Miten tää Strider jäi muka tälleen tähän? Noin. Nyt fysiikat on voimassa. Joo. Se oli semmonen paikka. Onneksi mä pääsin pois tuolta. Mä enää ikinä mene takas. Mä lopetan tämän videon vaikka tähän, se olisi morjens.